Morjes kaikille, Retro Ykä tässä, terve. Tehdään pieni video siitä, miltä musta tällä hetkellä tuntuu, kun mä ajattelen PlayStation 5 ja Xbox Series X-konsoleita. Nythän ollaan siinä tilanteessa, että molempien konsoleiden pitäisi ilmestyä tänä syksynä. Eli mahdollisesti jo ehkä 2 kuukauden kuluttua, olettaen, että marraskuussa tulee kauppoihin. Mutta toistaiseksi me ei vielä oikeastaan tiedetä näistä laitteista niin kuin paljoakaan. Me tiedetään molempien laitteiden ulkonäkö. Me tiedetään muutamia pelejä. Me tiedetään jopa muutamia julkaisupelejä. Mutta me ei tiedetä virallista launch-pelilistaa. Me ei tiedetä hintaa. Eikä me oikeastaan tiedetä vielä juuri paljon mitään muutakaan. Ja se, että nyt ollaan jo syyskuussa ja tilanne on tämä, ei ole pelkästään naurettavaa, vaan siis se on niin kuin jopa noloa molemmille. Microsoftille että Sonylle. Miksi me ollaan siis tässä tilanteessa, niin ehkä molemmat vaan odottaa toinen toistensa siirtoja. En tiedä. Joku tällainen juttuhan tässä nyt on pakko olla. Mun veikkaus on, että kun niitä hintoja ei ole vielä julkistettu, niin todennäköisesti ne kauhean alhaiset on ne hinnat. Eli 399 on varmaan aika turha odottaa. Mutta toisaalta taas voi olla, että 399 on se hinta, mitä siellä tällä hetkellä suunnitellaan, mutta ne silti odottaa, koska sitten toinen pystyy heittämään, nokittamaan vaikka 379 tai 349. Mä pidän sitä epätodennäköisenä, mutta on se totta kai se on mahdollista. Mitä tähän konsolisukupolveen tulee? Tämähän on aika mielenkiintoinen konsolisukupolvi siinä mielessä, että Xbox ei ole koskaan lähtenyt yhtäkään konsolisukupolveen vielä hyvistä asetelmista. Ja tämä nyt saattaa olla ensimmäinen kerta Xboxilla, että se itse asiassa oikeasti lähtee hyvistä asetelmista taistoon kilpajouksuun mukaan. Ensimmäinen Xbox tuli markkinoille, kun PlayStation 2 oli käytännössä jo markkinoiden kiistaton valtias. Xbox 360 tuli markkinoille vuosi ennen PlayStation 3, mutta Red Ring of Death periaatteessa pilasi sen ihan totaalisesti. Kaikki Xboxit hajoili. Maine meni, ihmiset ei uskaltanut ostaa Xboxia, ja nekin, jotka oli ostanut Xbox 360, ne ei pystynyt pelata niillä, kun ne oli huollossa, mukaan lukien minä. Mä en edes muista, kuinka monta kertaa mun Xbox lähetettiin Saksaan, ja sen jälkeen itse asiassa onnekkaasti Anttila suostui vaihtamaan ne suoraan siinä tiskillä mulle. Mutta monta kertaa niitä vaihdettiin. Yhden kerran mä jopa peruin sen mun kaupan Anttilan kanssa, ja sain siitä mun rahat takaisin. Ostin niillä rahoilla Anttilasta suoraan uuden Xbox 360 ja sain takuun tällä keinoin nollattua. Ja Anttila oli sen kanssa ihan ok, ne sanoi, että nyt sitä on vaihdettu niin monta kertaa, että se kaupan peruminen on niin kuin, ihan niin kuin laillista. Harmi, ettei Anttila enää ole. Mä en tiedä hirveän montaa liikettä, joka olisi tällaiseen järjestelyihin suostunut. Mutta he suostuivat, että se oli hienoa. Mutta tosiaan ne laiteongelmat oli iso tikki. PlayStation 3 kompasteli ja yski ihan hulluna siinä alkumetreillä siinä vaiheessa. Wii tuli ja pyyhkäsi kaikkien ohi. Ja silloin olisi ollut kyllä Sonyllakin aika hyvät chanssit, jos ei siinä olisi tapahtunut kaikkea sekoilua. 600 hinta ja myöhästelyt Euroopassa ja mitä kaikkea siinä nyt oli. PlayStation 2 tuki poistettiin. Siinä oli kaiken näköistä sekoilua. Siinä kielisi Sony ja Microsoft lähti siihen sukupolveen molemmat aika huonoista, tai no ei sitten lähtenyt huonoista asetelmista, mutta Sony lähti huonoista asetelmista, Xbox lähti oikein hyvistä asetelmista, mutta et se vaan, niinku se vaan muuttui ihan kompuroinniksi se matka. Molemmat konsolit kyllä myi erittäin paljon, vaikka Wii voittikin sen 100 miljoonalla kappaleellaan, niin mun käsittääkseni PS3 ja Xbox 360 on molemmat jossain 80 miljoonassa about, se on aika hiton hyvin, ne pääsivät tosi lähelle Wiita lopulta. Vaikka ei mennytkään ohi, niin molemmat pääsivät tosi lähelle, molempia konsoleita voidaan pitää kyllä niin kuin menestyksinä. No, sitten taas Xbox One teki periaatteessa totaalisen PR-itsemurhan heti siinä alussa, kun oli tämä käytetyt pelit ei toimi enää sekoilu. Ja se laite oli iso, siinä oli vähemmän teho kuin PlayStation 4, ja se maksoi 100 sen enemmän, ja se
mun oli pakko ostaa se Kinecti, mitä oikeasti kukaan ei siinä vaiheessa halunnut, mutta se vaan niinku pakotettiin. No, Kinecti riisuttiin ja kyllähän Xbox One on nyt ihan, mä en muista, mä tarkistin sen jossain vaiheessa, mutta olisiko ne 40 miljoonaa vai 50 miljoonaa myynnissä tällä hetkellä. Se on ihan kunnioitettava luku siihen nähden, että tehtiin heti alkuun VR-katastrofi, hinta oli korkea, Kinect oli pakotettu mukaan. Liikkeentunnistushan on niin kuin käytännössä täysin kuollut kuopattu, onneksi. Mutta nyt on Xbox Series X:llä viimeinkin mahdollisuus lähteä konsolikilpaan mukaan sellaisista asetelmista, että se että ei ole niin kuin ihan täydellisessä katastrofissa. Laite on ihan hieno, se on tehokas. Todennäköisesti se ei tule olemaan ainakaan satasta kalliimpi kuin PlayStation 5. Toisaalta mistä näistä tietää, mutta veikkaisin, että ei. Pelivalikoima, no siitä nyt ei vielä hirveästi voi sanoa, Halo myöhästy, ikävä kyllä. Ehkä ihan hyvä, että se myöhästy, mutta tietenkin se on harmi, että ei sitä päästä pelaamaan nyt. Mutta siis, ei se nyt ihan, siis tämä niin kuin tämä alku ei missään nimessä vaikuta ihan kamalalta. PlayStationilla taas on mun mielestä erittäin hyvät asetelmat PlayStation 4 suurmenestyksen jälkeen. Ja nyt on näytetty vähän, nyt on näytetty jo vähän pelejä ja julkaisupelivalikoimaa. Siellä oli mun mielestä ihan niin kuin siis potentiaalisesti hyvää kamaa tulossa. En tiedä, siis tää on erittäin kutkuttava tilanne. Mä olen todennäköisesti ostamassa nyt tänä vuonna vain toisen, mutta mä en ole vielä päättänyt kumman. Ja se johtuu siitä, että mä en tiedä täyttä listaa julkaisupeleistä, mä en tiedä hintaa, mä en tiedä niin kuin nettipalveluista vielä, mä en niin kuin oikeastaan tiedä mistään vielä mitään, eikä kukaan muukaan tiedä. Ja jos julkaisu on oikeasti 2 kuukauden päästä, niin mä haluan vaan sanoa, että Sony ja Microsoft, mitä ihmettä siellä tehdään. Nyt, niin kuin, nyt ollaan syyskuussa jo, nämä asiat olisi pitänyt tietää jo kesäkuussa. Ei vahvalta näytä. Switch porskuttaa tällä hetkellä erittäin hyvin, ja siis se voi olla, että kumpikaan näistä konsoleista ei edes välttämättä niin kuin tule pääsemään Switchin lukuihin. PC-pelaaminen on ihan superkovassa nosteessa tällä hetkellä, ja itse asiassa PC-pelaaminen on tällä hetkellä monien nuorten silmissä coolimpaa kuin konsolipelaaminen. Tämä on eriskummallinen tilanne, tällaista todella todella harvoin on tapahtunut. Ja siis PC-pelaaminen kävi ihan niin kuin siis hautausmaan porteilla käytännössä yhdessä vaiheessa, ja nyt mun mielestäni ammattipelaamisen ja kilpapelaamisen myötä PC-pelaaminen on tehnyt niin kuin supernousun, ja jengi ostaa taas PC-komponentteja isolla rahalla ja haluaa pelata mieluummin PC-versiota. Ja tässä taas tulee niin kuin tavallaan PlayStationin etu taas mun silmissäni, mutta Xbox-pelithän julkaistaan myös PC:lle. En ole ihan varma kaikki, mutta ainakin niin kuin iso osa niistä julkaistaan myös PC:lle. Ja jos sulla on niin kuin super PC tuolla, niin miksi ihmeessä sä ostasit vielä Xboxin? Niin kuin siis sille ei ole vaan mitään järkeä. Ja jos sä kuitenkin pidät PC-pelaamista kovempana juttuna kuin konsolipelaamista, niin todennäköisesti silloin sä haluat pelata sitä peliä PC:llä. PlayStationilla tilanne ei vielä ole tämä, vaikkakin niitä PlayStation-hittejä kyllä on alettu käytämään PC:lle. Että siis katsotaan nyt, se voi olla, että PC vetäisee tästä näin nyt tämän sukupolven, niin seuraavat 6 vuotta onkin sitten PC:n riemujuhlaa. Mutta mä uskon, että PlayStation ja Xbox tulee kuitenkin edelleen myymään varmasti aika hyvin. Kumpi tulee myymään paremmin, sitä en tiedä. Jos sä veikkaat PlayStationia, niin todennäköisesti se on aina hyvä veikkaus, koska se on ollut jo vuosikymmeniä erittäin kova. Mutta kyllä nyt mun mielestä Xboxilla on tässä sukupolvessa nyt ihan superhyvät mahdollisuudet tulla ja yllättää kaikki, jos ne vaan osaa nyt pelata kortit oikein. Mutta tällä hetkellä kummankaan kannalta ei näytä kamalan hyvältä. Eli nyt oikeasti Xbox, PlayStation, pistäkää get your shit together. Hinta julki. Koska siis ei me voida tehdä silleen, että hei, ne konsolit julkaistaan huomenna, niin sitten te näette kaupassa, kuinka paljon se maksaa. Niin kun mun täytyy pystyä varautua siihen, että kuinka paksun setelinipun mä otan mukaan. Eli siis, en tiedä. Mutta tämä nyt oli vaan tämmöinen 10 minuutin räntti siitä, että mitä minä ajattelen
Next Gen -konsoleista. Kiitos katselusta ja seuraavaksi on taas tulossa Tony Hawkia, eli nähdään silloin ja morjens.